Tähän on ihan vitun perseestä. Ei saatana. Eihän tää saatanan paska lähde pyörimään vittu. Saatana kuinka... Mistä mä löydän oikean reijän siihen? Missä... Ei se saatana lähde pyörimään. Mä löysin tän roskiksesta. Jos mä saan tän vitun paskan auki, niin kyllä mä saan sen. Mut kun tässäkin tää on satana joku vitun... Onko se... Ai niin, se on sarana. Onko... Vittu junako siellä menee? Vittu, niin joo. Ylöjuna vittu. Niitähän oikees... Tässähän on saatana nää... No älä nyt kyykisty sentään. No, vittu. Sammutetaan se. Tai no vittu olkoon päivä, eihän tää ei voi palaa. Tää ei voi palaa kuitenkaan. Ei jumalauta, vittu tätä vitun paskaa. No vittu kun se aina kyykistyy. Ei jumalauta. Vittu jos ei nyt sitten hyvällä. Ei jumalauta. No vitun piuha siitä. Vitun paska saatana. Päätyykö? Muuta mitään. Onko siinä? No. Ei kyllä jaksa napsia jokaista vitun kankaa. Kyllähän mä saan ton paskan auki. Jos mä otan... Vittu. Vittu paska saatana. Jos mä käännän tästä ja... Ei jumalauta, tästä tuu mitään. Mutta eihän se siinä on saatana. Ai. No niin, no. Oo sinäkin nyt niin vitun kireellä saatana. No. Voi vittu. Ei. Saatanan paska. Vitun paska. Josko se nyt lähtis pyörimään. Saatiin kuuppa auki. Vähän. Mut miten kun mä silloin koitin, että se pyörii niin hyvin.
pysy vittu paska siinä. Välillä ne kyllä lähtee pyörimään ihan kuin vaan pyörittelee. Vähän putoo. Ai vitun paska saatan. On mulla sitä rasvaa täällä. Se saatana arvoisa. Tähän se pitää olla. Vitun pöytä. Vittu tää vittu saatana pölyä. Niin no eihän siinä voi perkelee. Ei ollut sitä saatanan suuta. Ja tässä. Tää oli tuo. Ei kun tuollahan on yksi missä se on. Pöytään. Betonin päällä on ympäriinsä. Pitäisiköhän mun tää vitun paska purkaa kokonaan. Kato, jos... Tai no kyllä se ehkä vois. No eihän se nyt vittu tähän sovi. Mahtuisiko se? No viinakoppi nyt jää siihen. Tää on saneerauksen alla. Helvettiin siitä. Niin tässä ei ole sitä saatana ruuvia. Jos me ruiketaan vähän rasvaa sinne. Siellä on toi pronssilaakeri. Se on kyllä, yleensä se on se takimmainen taaempi laakeri, mikä siellä on niin kuin kuivana. Näkisiköhän se siellä on, todennäköisesti on. Niin, se on tuon paskan takana. Kyllähän me päästäis sinne käsiksi helposti. Ei sitä kyllä. No, laitetaan nyt jotain. Nyt edes kippaamaan sinne. No niin, ja sitten vittu putoo saatana näpäilläkin. Parkella. Vittu paska saatana. Olisikohan se? Saatana paska putoaa. Työkalutkin saatana. Laitetaan suojaerotus muuntaja. Virta päälle.
virta päälle. Koska nyt... Voi vittu. Vitun paska. Mä otin tää Romikselta. Katoin, että se pyörii hyvin, mutta eihän vitut, se on ihan perseestä, saatana. Siis tää on maailman paskin flekti. Tää on maailman paskin flekti. Eihän tää vittu pyöri edes. Vaikka mä kuinka yritin rasvata. Ja miksei se... Vitun sukka, saatana. Siis... Miksei se... Yleensähän se... Vitun kramppi. Jos laittaa liian... Johtaa varpaat, niin tulee kramppi. Mut... Siis yleensähän se... Lähtee niinku... Väärä suunta. Vitun kramppi, saatana. Yleensä se lähtee niinku, mutta kun tää on, niin sehän lähtee vetämällä pois sieltä. Vitun paska, saatana. Niin, tossa on toi menee. No siinä on suojaerotus, muuta ei kuitenkin. Kyllä se kohta se lähtee pyörimään. Vittu paskas ritilä. No niin, no nyt mä oon ruikkinut sen täyteen. Ehkä sitä ei, mutta eihän tän pitäis mihinkään mennä tän koneen. Missä on ruuvi? Missä on ruuvi? Vitun paska, saatana. Saatanan paska. No ei pysty pyörä. Vittu, se on se saatana takempi laakeri. Vittu paska. Siellähän on se saatana ruuvi. Missä se on? Meisseli. No. No. Missähän se on? Missä helvetissä se on? Kyllähän tää pitäisi olla vaikka mitä. No voi perkele. Saatana. Ei saatana. Ja nyt löytyy muuta kuin vittu lattaa meisseliä. Ei. Missäs ristipää? Vitun No iskee vitun kramppi, saatana.
pidän sitä jalalla kiinni. No älä vitun paska, se on vissiin. Ainut mikä olikin ihan vitun perseestä. Tuota ei tarvitse pitää tuolla. No pitäisikö laittaa sinne? Jos mä pystyn pitämään sitä kiinni, niin vittu kun se on niin saatana liukas. Jos mä pidän sitä nyt kiinni. Ei tästä tuu mitään saatana. Olikohan, ei tämähän on vittu ristipää. Vittu tuo tänne mihin ne kuuluu. Se on hankalaa, kun vaan mulla on yksi käsi käytössä. Sen pitäisi olla auki. No mitä helvettiä. Vitun paska saa. No nyt se paljon. Jalka on ihan rasvainen. Joo, jos sitä nyt suihkuttaa sinne. Noin helvetisti rasvaa. Meissä. Tää on oliko se? No, se oli päällä jatkuvasti. Siinä on hyvä. No eihän se pitää paska pysy missään. Siinä se pysyy aina. Sinne. Nyt kun me rasvattiin takaosa ja rasvataan vielä täältä. Kohta se lähtee pyöristä. Täytyy vähän ehkä kutkutella. Sitten se lähtee pyörimään. Vittu, mä en laita enää mitään tuohon. Takaisin. Oi, saatana jalka alkaa kramppaa.
Millähän mä nyt sain? Kun saatana tahtoo karata. Vittu. Vittu paska saatana. Kohta se lähtee. Se on vain, täytyy painaa se. Kohta se lähtee. Ei tarvii paljon. Pyörii on näin hyvin. Kohta se imasee itsensä. Käynti. Vitun paska saatana. Oi miksei se saatana? Pärkele. Kerran se imasee itsensä, sit se pyörii hyvin. Onko, kai se nyt on täysillä? Ai se on. Vitun paska saatana. Sekin sais pyörimään, vittu. Lähti. Ei se. Onko se nyt saatana päällä edes? Kyllä se nyt olisi tosta lähtenyt jo. Puriseeko se? Se saatana. Mitä helvettiä? Voi vittu. Nythän se. Ei jumalauta, ja se ollut edes päällä perkele. Nythän se pyörii niin vitu hyvin. Sitten laitetaan se tekee sitä omaa tarkoitustansa. Miten tässä nyt näin kävi? On se toi kukkajakka. Ai niin, mulla oli viina. Näin, nyt se. Fiilettää. Ei paina. Vittu, kun mun näpitkin rasvasi. Käydä pesemässä ne. Mulla on täällä Uulan säästöstä ostettua saippua. Mä vielä muutakan yhden käden pois. Niin. Joo, niin, tässä on tää myös. Mä yritän pyttyä puolista, kun multa alkaa toi typäröiden mulkkua näin. Toi putkisto linjasaneeraus alkaa ensi viikolla tässä huoneistossa.
suoneustossa, niin kuin vanha kansa sanoisi. Jos joku miettii, miksi minä puhun huoneustosta, niin sen takia, koska vanha kansakin tykkää puhua siitä. No älä vitun paskaa oikein. Vitun paska saat. Vittu, en tee mitään. Että se kakka lähtee pois sieltä, niin tuokin kakkaa on vaihtanut jo väriä. Se on tehokasta ainetta tää Lidlin Toilet Cleaner V5 Toilet Cleaner. No otetaan vähän lisää vielä. On vähän niin kuin rapatessa roiskunut, niin voi joutunut laittaa vähän niin kuin täälläkin näyttää olevan. Ajattelin, että antaa sen hautua siinä tarpeen kauan ja ottaa sitten tuolla pidesuihkulla se kuumalla vedellä ja pidesuihkulla huljutellaan ne pois siitä. Ehkä ne siitä sitten. Mun... Missäs helvetissä mun... Vittu... Ihan saatana sama. Mitäs täällä on vielä? Onhan siellä vielä. Jäljellä. Vittu Okopankkienkin tunnustus. Tästä ei muuta mitään. Siinä irkkiin kuuluu. Ei kuulu paljon mitään. Onneksi tää kuitenkin. Sisässä muuten se täällähän se oli. Joo, eihän se... Olikohan se nyt kuitenkaan niin paska homma, mitä se meinas olla. Tässä on vaan se paska homma, että toi ilman yleensä tuolta päin tuulee. Hei, mun täytyy muuten näyttää toi vielä toi paska saatana. Toi antura. Kun meillähän on täällä tämmönen linjasaneeraus meneillään, niin... Ai niin, siellä on jo noi salaojitukset. Siellä on toi salaoja ja sadevesiviemäri tehty. Näkyy... No, miksi mä näyttäis sitä teille? Jos tää vitun filmi kestää niin kauan, niin... Mä täytyy karistaa tuhka vielä. Sinne niin. Tarvii vaan siihen tuon... Foxin vitun säätiedotus. Se on saatana jakkaraa. Ei oo jakkara täällä. Missä helvetissä se on? Ehkä kyllähän se saatana näkyy täällä. Vittu renkaat.
Tän korkean asetuksen, niin kyllä siellä on anturaa. Täältä näkyy vähän anturaa ja oikein kurotan niin. Ei näy sieltä. Ei näy alta. Mut kyllä eikö se ole saatana suodatin kangas kaikki on asennettu tänne. Kyllä tulee mun mielestä hyvä, että tulee helvetin hyvin tehtyä tää homma. Eikä olekin. Mä oon valitettavasti joutunut ottaa ajoneuvoja ja niin renkaat tänne meinaan säilytykseen ja oikeastaan pakautinkin ottaa säilytykseen. Tänne näin. Niin ja konepelli, totta kai. Siinä on muuten, tässä muuten, mahtuukohan tuohon istumaan? En mä kyllä voi istua alas, kun mulla on viinakuppi tuolla. On toi Marilyn tuhkakuppi. Tässä näyttää olevan tuo. Ai jumalauta. Mikä se sieltä löytyy? Niin ja tuokin. Vedetäänpäs tää tästä huvikseen. Voisi tän tyhjentää tuonne pyttyyn. Tai no ehkä mä ensin poltan tän pois niin. Täällä on vähän ahdasta, kun on tuo putkiremontti meneillään, niin ei oikein mahdu. Ei oikein mahdu. Ei oo hirveästi tilaa. Mä tän voisin pudottaa tänne. Se on sitten. Ei, mut siellä olikin toi homma meneillään. Tänään mä sitten. No vittu. Huhikoa. Tää helvetti. Vai ne vaan mennyt ohi. Ei kai. Ei ku, ne ei jää siinä.